avaussettelisen tähän 34-otteluun. Kiekko antaa maaliin 30 Mika Norja. Vasen puolustaja 20 Villi Peltosuo. Oikea puolustaja 44 Mikko Jorvika. Hyökkäys tehty vasemmalta 51 Olavi Valko. Keskellä 24 Topo Karrasala ja oikeassa laidassa 16 Erik Juntunen. Kotijoukkue maali. 30 Kaitilalle. Vasen puolustaja 7 Oulu Korkeakoulu. Oikea puolustaja 32 Ilkka Kallio. Hyökkäys tehty vasemmalta 12 Tuomo Jorvaka. Keskellä 9 Mikko Hakkarainen. Ja oikeassa laidassa 8 Tuomas Puho.